No niin, tervetuloa taas Farming Simulator 25 pariin ja tällä kertaa ollaankin tuolla Englannissa ja ollaan Tom Pembertonin farmilla, että jos ette ole tietoisia vielä, niin löytyy YouTubesta nimeltä Tom Pemberton Farm Life muistaakseen. Mä laitan vielä tuohon jaksokuvaukseen, laitan sitten linkin siitä, niin voitte käydä tsekkaamassa sen. Ja mä ajattelin, että mä teen täältä jonkunlaista settiä ja vähän kokeilen uusia laitteita. Mulla on täällä Verdopack on mukana ja on myös siitä koneita ostettuna. Mutta tosiaan meillä on rahaa tosi vähän, mutta meillä on sitten pirusti eläimiä ja kalustokin on ihan ok, paitsi että meillä ei ole mitään kylvöä, mitään maanmuokkauskalustoa meillä ei ole. Et ne pitää sitten jossain vaiheessa hankkia. Lainaakin meillä taitaa olla joku 600 000 muistaakseen. Mutta tosiaan tässä on toinen näistä tiloista, on 2 tilaa. Tässä on tämmönen, tää on lihatila. Täältä löytyy John Deeren, ei kun Kronen silppuri ja sitten on vähän karhotinta ja pöyhintä ja tuolla muistaakseen karhotin oli täällä. Pari peräkärryä, Hurlimanin pieni traktori. Mä ajattelin, että mä otan ton Hurlimanin, koska Tomilla ja sen isällä on tuolla Hurlimani ja sitten silloin 2 Keissin traktoria ainakin. Ja sen lisäksi mä otin sitten itselleni vähän isomman JCB vielä siihen. Siinä on semmonen tommonen suhteellisen iso karhotin. Mä luulen, että toi jaksaa toi Hurlimani ehkä vetää en oo varma. Tää kattoo. Sitten täällä on JCB:n tommonen telehandleri, vai miksikä sanotaan. Semmonen, ja sitten on Puningin iso lantakärry. Ne on täällä. Ja täällä on sitten semmonen homma, että täällä on... Ottakaas nyt. Täällä on tilat 640 härälle. Eli tässä oikealla on 80, sitten tossa on 280 erillistä niin kuin navettaa ja sitten tähän mahtui 400 muistaakseen. Eli 640 härkää mahtuu tänne. Ja meillä on eläimiä jonkun verran. Yllättävän paljon tuolla pellolla näkyy. Ja meillä on myös peltoa aika paljon. Mä laskin, että meillä on 50 hehtaaria peltoa. Ne on kaikki ruoholla. Et siinä mielessä on sekin vähän erilaista kuin normaalisti on ollut. Että ei oo mitään muita kasveja kuin ruohoa vielä. Mutta mä ajattelin muutaman pellon kyllä muuttaa ruohoksi, koska niinku tosta kartasta näkyy, niin me omistetaan aika paljon toi 1, 2 ja 4, 5, 6, 3, 7. Ne on kaikki vähän sellaisia peltoja, että ne pystyttäisiin muuttamaan viljapelloiksikin. Etenkin kun me tarvitaan olkea, niin meidän pitää siihen varautua sitten. Sitä mä en muistanut katsoa, että toi satokalenteri, niin sadonkorjuukausi on täällä. Et kauraa saa niin kun nyt syyskuussa sitten jo kylvää. Sehän
kannattaisi tehdä, tai ohra, tai vehnä. Että se sit se olisi ensi heinäkuussa olisi puitavaa, niin me saatais sit siihen olkea. Mut kyllä varmaan pari peltoa pitää saada jotenkin tehtyä. Ja sitten tässä meillä on tää, mä en muista, että oliko tuolla toisessa päässä, siellä navetan päässä, niin oliko siellä triggeri eläimille, mutta täällä on ainakin, missäköhän se oli se triggeri. Meillä on täällä 636 härkää. Siellä on eri ikäistä. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on 106 ihan pientä ja 94 anglushärkeä, siis 106 pientä, 6-kuukautisia on sitten 106 ja sitten on 106 täyskasvusta härkää, samoin sitten limusiinia täällä on 106, 106 ja 106. Kaikkia 106. Ja joo, mulla oli vähän ajatuksena tässä, mutta mä en nyt vielä oikein päättänyt, miten mä teen. Tää eläinmäärä on aika iso, mä tiedän sen. Joku voi siellä miettiä, että aika paljon. Mutta mä tein, koska tässä on hirmu paljon noita tollasia aitauksia, missä lehmiä voi pitää niin kuin pelloilla ja muuttaa esimerkiksi niitä. Niin kuin tässäkin on yksi lehmäaitaus, mihin voi tuoda lehmiä. Ja sitten taisi olla tääkin pellot. Mun mielestä tässäkin oli jossain portit. Ne oli varmaan tuolla toisessa päässä, mentiin ohi jo. Mut niin kun sä voit tuoda niin kun sit ne tähän niin kun eri peltoihin niin kun kasvamaan. Täällä näitä portteja on aika aktiivisesti. Mut mä lähinnä mietin sitä, että noi eläimet ois kesäkauden tuolla pelloissa. Kävis vaan käytännössä niin kun lypsyllä. Ja sitten muuten ne ois sitten talvikauden ne ois tuolla navetoissa, että mä sitten roudaan ne tonne peltoon tai navettaan sitten talveksi. Ja tässä on talo, jossa me asutaan. Meidän muuten rahaa lähti 300 € johonkin. Ilmeisesti johonkin juttuihin. Täällä on ehkä triggeri jossain, en ole varma. Luulisi olevan. Tai sitten ei ole nukkumistriggeriä. No, mut kuitenkin. Mun pitää se katsoa vielä. Ja tässähän oikeesti muistaakseni oli niillä joskus lampaita. Siihenkin pystyttäisiin lammasaitaus tekemään. Sekin voisi olla hyvä. Jos saataisiin joskus vaan rahaa lisää. Ja sitten tää on tää päämaatila. Missä onkin sitten taas sellainen homma, että tässä näkyy nämä meidän pari keissin traktoria. Tässä tulee vähän tämmönen kalustoesittely ja maatilaisen kalustoesittelyä. Keissin 103-vitonen ja 104-vitonen. Siinä on niittokoneet. Ja tuohon toiseen on ihan identtiset niittokoneet, että laitetaan tossa on se on vaan vähän käytetympää versiota ja sitten se etuleikkuri on tuolla muulla. Tässä on tyhjä auma ja niin kuin huomasitte, että siellä oli siellä toisella maatilalla oli 2 tällaista aumaa ja sitten tässä on vaatimattomat nyt pitää laittaa ihan toi ohjeikkuna päälle, niin nähdään 647 000 on rehua. Mutta se kuulostaa aika isolta määrältä, mutta mä väitän, että talviaikana noi syö aika paljon noi
1000 lehmää, mitä meillä nyt, tai siis 400 lehmääkö meillä oli ja sitten 600 härkää. Mutta tosiaan tässä on täällä on navettaosio. Siellä on muistaakseni olkipaaleja, heinää meillä ei ole. Että sitä meidän pitäisi alkaa tekemään sit mahdollisimman äkkiä ennen kuin tulee noin lehmät tulee sitten ja härät tulee sitten talveksi tonne navettaa sitten talvehtimaan niin. Ja täällä on sitten lantaa aika paljon niin kuin näette. Pieni lantakasa. Siinä on lannalle on kyllä käyttöä. Sitten täällä meillä on, näköjään jäänyt paino tuohon. Täällä meillä on vähän niin kuin vesikärry. Sitten meillä on Bredon. Tää on se keskimmäinen. 22 000 litraa menee tuohon. Sitten meidän isoin traktori on JCB 8330. Täällä on pieni paalain ja sitten meillä on apekärry. Tää oli vähän muistaakseen modattu versio. Tähän meni, olisiko mennyt 30 000 litraa rehua. Sitten meillä on tämmönen lietekärry, mihin menee 65 000. Niin se on sitten muuten, kokeilin tuolla keissinoilla pienillä, niin vähäsen ei oikein jaksa vetää, niin se on sitten tämän herran hommia se. Ja täällä on JCB telehandleri, se hoitaa tätä puolta ja sitten toista puolta hoitaa se toinen JCP. Muuta laitteistoa meillä ei täällä oo. Ja täällä meillä on, täällä on vaan joku ihan vaan decorationi. Mut tähän meni muistaakseni, jos sen väärin muista, niin mitäs tähän meni eläimiä tähän navettaan? Olisiko mennyt 250 lehmää menee tähän. Tähän meni 80. Tänne meni 80 ja sitten tänne pieneen menee sitten avataan sovita. Olisiko ollut 20? Joo, 20. Mä meinasin, että tonne vasikat, mitkä on tuolla pellolla. Meillä on tuolla lehmiä. Ja sitten tuolla on pieniä vasikoita, on 20 tuolla. Niin ne tulee sitten tohon pieneen talvehtimaan. Ja nämä isot lehmät on sitten iänmukaisesti sitten näissä 3 navetassa. Että kyllä tässä hommaa riittää ja heinää me saadaan tehdä aika pirun paljon, mä veikkaan. Mutta joo, oikeastaan se oli se esittely näistä. Ja mä ajattelin silleen, että me voitais lähteä sillä, että me lähdetään lannottaa noin meidän vastaniitetyt ruohopellot. Ja kun meillä nyt on tätä lietettä täällä, mä en oo edes tietoinen, että kuinka paljon meillä tätä on. Mutta tuolla on 400 000 litraa, 800 000 litraa. 1 800 000 litraa. Mä en tiedä kuinka meillä on ihan älyttömästi lietettä. Mä en edes tiedä kuinka paljon meillä on lietettä, mutta mä ajattelin silleen, että me kaikki lannotukset mitkä tehdään, niin ne tehdään lietteellä ja lannalla. Mitään ei käytetä. Vaikka mä ostin ton lannotuskoneen, niin silti ei päästääköhän me peruuttaa tosta ton välistä tonne
Rantakasa putken luokse nyt pitäisi. Sieltä otetaan 65 000 litraa tuohon lietettä kyytiin ja sitten otetaan toi Fredo se 22 000, niin katsotaan kuinka paljon meillä menee tätä lannotetta sit näihin peltoihin. Samoin me voitais tehdä, täällä oli muistaakseni muutama lannutuskeikka. Mä mietin niihinkin me voitais käyttää näitä meidän omia juttuja. Niistä saisi ihan hyvän raha tostakin. Noista 3 niin 30 000 euroa tulisi. Sillä me pystyttäis tekemään rahaa sitten tolle meidän lähinnä sille, että pystyttäis ostamaan sitten kyntöauraa ja äästä ja kylvökonetta ja sen sellaista. Ja oi, tää muuten ei pysähy kauhean helposti tällaisella lastilla. Sen mä muuten huomasin äsken noilla pienilläkin traktoreilla, kun vedin tätä, niin siinä rupeaa olemaan painoa aika paljon, mutta avataan portti, jos saadaan se vaan auki noin. Täällä oli muistaakseen jotkut kasvihuoneet. Mä en oo näitä muuten kattonut ollenkaan. Mulla ei oo niinku näistä tietoa, että pistetään noin päälle noin. Kuuluuks nää edes meille? Ei ilmeisesti. Okei. No ei sitten mitään. Pistetään portit kiinni. Ja ajetaan tää JCB tonne pellolle ja haetaan sitten toi Fredo ja ruvetaan levittää tähän ensimmäiseen peltoon lietettä. Me voitais jättää tää vaikka tähän näin. Pompataan tästä näköjään mennään kaikki laitteet läpi. Otetaan Fredo sieltä. Että tulee tällekin päkille sitten käyttöä. Se on 936 000 enää. Tän jälkeen sinne jää vain 900 000 litraa. Ja mikä sit pitää myös muistaa, niin meidän pitää jollain tavalla tyhjennellä noita niinku eri navetoista noista, koska ne on aika moni on täynnä sitten lietettä, niin meidän pitää sitten pitää huoli, että ne ei täyty liikaa. Mä luulen, että meidän pitää jonkunlainen ylimääräinen lietesäiliö johonkin hommata. Ja avataan tää laite. Mä luulen, että pistetään toi ohjausapu päälle. Päisteiden määrä 2 voi olla aika hyvä. Näytetään linjat. Joo, laitetaan linjat päälle. Otetaan linjat pois. Pistetään päälle, lasketaan toi ja lähdetään lannottaa ja otetaan tuosta reunimmainen linja ja katsotaan toi typpihän menee ihan hyvän näköiseksi tuolla, että vihreätä näyttää, tulee hyvä sato veikkaa tästä. Mun mielestä on hauska tässä, koska tää on nyt, mä en oo ite näitä niinku muokannut mitenkään näitä peltoja, vaan mä en oo niittänyt näitä, nää on ollut tällaiset niinku silloin kun tää peli niinku alkaa New Farmerista. Elikkä nää on niinku ikään kuin nää on niinku
niitetty ja sitten silputtu tonne aumaan. Että on saatu sitten se 600 000 litraa sitä rehua sinne valmiiksi. Ja sitten taas tuolla, missä oli se karjatila, niin siellä lähellä olevat pellot, niin niitä ei ole taas sitten niitetty. Niin mä ajattelin, että ne, missä ei ole eläimiä, niin mä siirrän tai sieltä tehdään sitten heinää. Puimuriahan meillä ei ole, sekin pitää sitten jossain vaiheessa hankkia, mutta se on vasta sitten ensi vuonna luultavasti, jos tätä nyt sitten niin pitkään pelaillaan. Mutta tosiaan tarkoitus olisi silleen tehdä, että yritetään saada jonkun verran rahaa sitten, että päästäisiin niinku syyskuussa sitten ostamaan sitten kyntöauraa ja kylvökonetta ja sen sellaista. Ja katsotaan, että mua kiinnosti tää olisi ollut kova, mutta se on 52 tonnia, meillä ei siihen ihan ole. Periaatteessa toi olisi. No joo. Se olisi vähän halvempi kuin toi meidän nykyinen, mikä tuolla on. Et siinä mielessä siinä saattaisi voittaa muutaman tonnin, jos sen kävisi vaihtamassa, mutta joo, mut tää on kyllä kiva tää Fredo, että katsotaan nyt mitä tästä sitten tulee tästä setistä. Tää voi olla ihan mielenkiintoista tehdä. Et on Jaa hei, vaikeustaso meillä on kaikkein vaikein, mikä tässä on niin kuin pelissä, niin sitten sen otin vähän meillä meni tätä muuten yllättävän paljon tässä sekassa rundissa. Otetaan tuolta lisää tavaraa kyytiin. Ojenna lieteputki. Otetaan tuolta vähän täytettä tähän. Sieltä lähtee tulemaan lietettä meille. Noin. Ja sitten ei muuta kuin levitetään laite. Ja tostahan sais pirun hyvän kuvankin teille. Mut joo, ja jatkaa tätä lannotusta ja nähdään ihan hetken päästä sitten. Nyt ei ihan lähtenyt toimimaan. Mikäs siinä nyt on? Ai. Voisi se laittaa käyntiin, niin se levittää kuulemma paljon paremmin lietettä sitten. Mut joo, minä jatkan tätä lannotusta ja katsotaan hetken päästä sitten, että kuinka paljon lantaa meillä meni tähän ekaan peltoon. Nähdään kohta. No niin, nyt on ensimmäinen pelto on lannotettu kokonaan. Ja katsotaan huvikseen että kuinka paljon, vähän sinne jää tällaisia pieniä läikkiä, mutta ei anneta sen haitata. Katsotaan että minkä verran meillä meni lannotetta. Meillähän oli
lietettä. Meillähän oli niin kuin 87 000 litraaksi meillä oli mukana tätä. Tätähän ei tarvitsisi käyttää tätä putkea, mutta jotenkin just on kiva niin käyttää toi putki tuohon kohille ja sitten imastaa sisään. Katsotaan, saadaanko täyttä Fredoa edes. Taidettiin saada. Taitetaan se. 22 000 litraa ja paljon meillä jäi tänne 4200 litraa, eli 27 000 litraa meillä on nyt, niin tohon meni silloin, jos me oikein laskin, niin 60 000 litraa. Ja kun se on pikkasen yli 3 hehtaarin pelto, niin sehän tarkoittaa sitä, että 20 000 menee hehtaarille. Jos meillä on 50 hehtaaria, niin meillä menee semmonen 1 000 000 litraa menee ainakin lietettä nytte näihin peltoihin. Plus sitten, että jos tehdään jotain toimeksiantojakin, niin kuin varmaan tehdäänkin, niin niihin menee sitten. Mutta tosiaan, minä laitan linkin sitten vielä sinne Pembertonin niin sivuun tai YouTube-kanavalle, niin pääsette sieltä katsomaan, että minkälaista se oikeasti näyttää tuolla se on hyvä tekemään videoita se Tom. Vaikka ehkä välillä siinä on vähän mua häiritsee se sen isä, kun se on semmonen, se höpöttää niin paljon siinä taustalla, mutta muuten ihan mielenkiintoista nähdä, että mitä tuolla tilalla tapahtuu. Siinähän on oikeasti niin kuin tässä pelissä, siinä on semmonen kauppa yhteydessä, missä niin kuin ne myy niitä omia maitotuotteita ja sitten siinä on jonkunnäköistä niin kuin maidon jalostusjuttua. Mä en tiedä oikein, että mitä ne varmaan omia lihoja ja maitotuotteita ne myy siinä, mutta vähän sellainen farm shoppi. Mut semmonen. Ja laittakaa tosiaan viesti, että onko ihan hölmöä tehdä tämmöisestä sarjaa, että jotenkin mua ehkä eniten kiehtoo tässä se, että kun karja on niin paljon tuolla, että sitten se niitten että miten riittää niinku talveksi ruuat ja kuinka paljon ne esimerkiksi tuottaa niinku lietettä ja lantaa lisää sen talven aikana. Että niinku sitä lantaa ja lietettähän ei tule sitten kesäaikana ollenkaan, kun ne on kaikki aina tuolla pellolla noi elukat. Niin siinäkin mielessä on ihan hauska se nähdä. Aika hyvin muuten oli 50% tuolla kulmassa, mikä oli just suunnilleen puolessa välissä. Niin katsotaan, jos tää riittäisi tää yhden rundin tää Vredon tätä peltoa, niin on sitten saa aina tankata tosta kulmasta, sitten haetaan siihen kohta sitten lisää lietettä tuolta ja varmaan haetaan näillä molemmilla. Tai en tiedä, no katsotaan. Tai sit mä jätän tän tohon ja kuskaan vaan tuolla lietekärryllä sitten sitä lietettä tohon. Joo, tää on kyllä oikeesti mahtava laite tää Fredo. Ja musta on kiva, että tätä pystyy käyttämään. Tää kartta on semmonen, että nyt tätä voi käyttää, koska lietettä on niin valtavasti täällä. Meillähän olisi mahdollista myös myydä sitä lietettä. Mut siihen minä nyt en ehkä lähde. Mä haluaisin koittaa ensin lannottaa nämä kaikki omat pellot ja sitten tehdä siinä sivussa tekis muutama toimeksiannon lietteellä, niin
Se on, mutta luultavasti seuraavassa jaksossa muuten tehdään niin, että tehdään toimeksiannot ja sitten meillä on vielä 2 peltoa, mihin pitää sitten lietettä viedä tai lannottaa. Muistaakseen pellot 4 ja 3. Ne oli ne. Nää pellot on muistaakseen. Nää on vielä noin 4 peltoa vielä. Ja 3 kakkosta minä nyt en niitäkään, koska siellä on ne niin 5, 6 ja 7, niin niistä me tehdään sitten heinää. Niin semmoista. Ja tätä meni 21 000 litraa meni lietettä tuohon peltoon. Otetaan tää ja käydään täyttämässä toi Fredo tällä ja haetaan lisää. Mut työ näette sitten seuraavassa jaksossa sen, että katsotaan samalla, että kuinka paljon meni näihin 2 peltoon sitten lietettä. Minä veikkaan, että näihin meni semmonen oho, se ottikin sieltä nyt toisinpäin sen. Ja veikkaan, että se otti semmosen ottaa semmosen 200 000 litraa. Mut joo, kerro mitä tykkäsit ja jatketaanko tässä vai keksitäänkö jotain muuta, mutta mä ehkä jatkan silti, vaikka te sanoisitte, että ei tehdä tätä. Mut joo, ei muuta kuin ota kanavatilaukseen. Ja tosiaan käy ottamassa ton Pembertonin kanavatilaukseen. Ja nähdään seuraavassa jaksossa sitten. Eihän siitä pääse kääntymään. Seuraavassa jaksossa ja muista pistää peukkua videolle ja joo. Ei mulla oikeastaan mitään muuta kuin kiitos kun katoit ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Se on morjens. PlayStation